sanoisit Hämeenkyrön parhaaseen leipomoon? Ilman muuta tää on ehkä paras, mikä täältä löytyy. Siis sä oot asunut tässä samassa talossa lapsuuden, eikö niin? Ja joo. Tää on sun vanhempien perheyritys tällä hetkellä. Kyllä. Mä katson mitä syötä. Sulla on niinku vähän väärää kautta sisään leipomoa, jos ajatellaan, että on asiakkaina täällä, mutta sulla on sellainen. Niin, asiakkaat tulee toiselta suunnalta. Sieltä voi ottaa sen haastattelun. Tää tulee voistiiviin. Sun pitää saada kommenttista, mitä sä oot mieltä tästä leipomosta. Kyllä on Kyröskosken paras leipomo. Ja isäntäväki on ihanaa. Pojat siihen lukien. Joo, se on kiva kuulla. Onko hyvä? Jatketaan me tosta peremmälle päin. Hei, jos ei pääse unohtuu, niin täällä on myös sit niinku omistaja mukana. Niin juuri, mä sanoin No mä en nyt aina mitään kommenttia. Sehän tunnustuksenomaisesti sanoi, että siinähän on Pasin isä. Niin ne väittävät. Se isä ei ole ikinä varma. Äiti on aika varma. Onks vanhemmat ylpeitä? Tämä on ainakin kortti. Mä oon tuohon piilossa vaan. Oma lapsi, joka liikaa palkatella henkilöitä. Hei, kuulit puhua siitä, että täällä on myyty aikanaan myös Unicosin levyjä täällä leipomossa. Kyllä. Itse asiassa toi isäntä taas kertoo sitä enemmän, mutta oli ilmoitus lehdessä, että Uniclubin levyjä myytävänä kotileipomossa ja että saa niinku pullaa kaupan päällistiin. Kyllähän niitä levyjä sitten meni siinä samassa. Sitten täällä on kun eka levy myi kultaa, niin täällä olisi kakkukekkerit järjestetty ja sitten oli ilmoitukset lehdissä, että ilmaiset pullakahvet täällä ja niin, on se ihan kiva, että omassa kylässä jotain tapahtuu välillä. Hei, ootko ollut töissä täällä Etsiksessä? En oo itse asiassa kyllä ikinä ollut. Musta kokin viikkoa ikinä ollut eikä Pulla Pekankaan viikkoa ikinä, että yleensä tehnyt kaikkea muuta. Mä muistan sellainen pikkupeenskana, kun me Pasin kanssa tunnettiin, niin, tai silloin vasta ruvettiin oppiin tuntea, kun me skeitattiin. Silloin kun meidän Pasilla oli tuossa pihalla ramppia ja kaikkea, niin mä aina parin kaverin kanssa tulin tänne, kun aina skeittaamaan. Me tiedettiin, että täältä saa pullaa ja kato ilmaiseksi. Sitten veli P aina leipuksi aina meille semmosen pussillisen niitä semmosia possumunkkeja mukaan ja tultiin aina skeittaamaan Pasin rampille. Se oli hienoa aikaa. Ei huomioinut mua millään lailla. Kullat oli pääasiassa. Pasi oli kato niin nuori ja semmonen kölvi, et ei sitä jaksanut katsella. Niin siis periaatteessa Pasihan on ton takia bändissä mukana. Niin on. Ainoastaan tämän leipomon takia. Eli nyt tultiin tänne myymälän puolelle, eikö niin? Ootko ollut tiskin takana koskaan Pasi aikaisemmin töissä? En ollut tiskin takana ikinä. Mikä perheyritys tää on? Pikkupoikana vaan muuten ehkä häiriköinyt vaan isän töitä sieltä. Okei. Ilkivaltaa. Mut siis tää on ollut jo silloin, kun sä oot tullut ihan pieni lapsi. Mikä on semmonen bravuuri? Mitä niinku tullaan ehkä kauempaakin hakee tai sellainen? Onko se joku sun erikoinen? Karjalan piirakka tuli sieltä. Karjalan piirakka. Sämpylä. Itse tykkää korvapuusteista ja semmoista rinkelimunkeista. Mikä on sit sun suosikki? No mulla on jäänyt ne possumunkit sillain päällimmäisenä mieleen, kun niitä aina pakattiin reissuun meille. Mutta tarkoittaisi toi sitä, että jos tuutte tänne suunnille keikalle, niin sit jos tuut käymään kotona, niin sit keikkabussista on sen jälkeen possumunkkeja tai jotain muuta. Kyllä välillä on ollut sellaista, mutta tiedät kun tykkääkö muut jätkät niin paljon pullasta, että se on vähän sellainen, että kun haukutaan tätä, että mehän ollaan tämmönen Suomen läskein poikabändi, että selvis syy, että mistä se johtuu. Mutta toisaalta jos tulee muutaman kilon, niin voi vähän paukutella henkseleitä, että nyt on levy myynyt ja nyt on keikka. Syöti hyvin. Niin. Joo, kitara, vanhempi velipoika teki Pasille jollain kitaran, kun ei ollut rahaa ostaa mitään jollain. Kitaran sille jollain. Eli toi on semmonen jo vähän vanhempi tapaus. Se on jo 3, 4 vuotta sitten, 5 vuotta. Okay.